Moi kaikille! Se on nyt taas Jonne Niemi vuorossa ja tässä on mun uusi koira, minkä mä sain tällä välin ja arkas mitä. Mä en oo nyt kuvannut pitkän aikaan, kun mä ajattelin, että te ette joudu kärsimään huonosta kuvavaista. Arkaapa mitä. Mä oon pelaillut silti ja kattokaas. Mä olin se kuitenkin. Mä löysin, tässä on yksi timantti ja kattokaa, yksi timantti hakkuu lumottuna, koska kattokaa, the enchantment table. Tällä voi lumota sitten isoja. No tästä purettiin toi varmi. Mutta se tulee jossain vaiheessa takaisin. Me tehtiin leipää kaikesta tästä heinästä. Sitten tää ei loppu vielä tähän. Siis mä voin etsiä teille lisää. Sanokaa ehdotuksissanne. Ehdottakaa. Mä en tarvitse välttämättä ehdotusta, että käydään kaivoksessa hakemassa timanttia. Koska tässä jaksossa tullaan hakeenkin vähän timanttia meille. Tosiaan tää kuoppa on ihan mun itse tekemä. Mutta jos joku kuoppa olisiko riipperien räjäyttäviä. Joo, eli käydäänpä hakkaa vähän. Jos löydettäis jotain timanttia. Sitten käydään vähän noita silktatsiin. Siellä on yksi timantti, mitä mä yhdestä timantista tehdään. Hei, mene kana. Nyt sinne mun taloon. No voi. Hän sitten vaan mennä. Sitten mä teen täysin kaivon. Sitten tossa oli lavaa, mä yritin saada obsidiaania. Tässä on tällainen kuvaja. Kukkamaa. Ja tällainen. Tää on mun mielestä hieno. Tällainen puuma ja tässä on ettei kuole, kun tippuu. Täällä on tällainen täystysmaja. Ja täältä, no käydään nyt siellä kaivoksessa. Täällä ei saa nukkua. Hyppää ihan tuolta korkealtakin täältä eteen. Nyt mä en ihan usko. Vatta on kipeä. Aina mulla tuli vatta vähän kipeäksi, kun mä en syönyt mitään. Täältä mä löysin ne timantit, niin mennään tänne. Ihan Bedrockin tasalta, eli peruskallion. Ei oo vielä tämä. Kannattaa tehdä Bedrockin tasalle, niin kuin mä aion tehdäkin tällaisia. Tällainen tosi iso. Niin löytyy timanttia. Mäkin löysin heti, vaikka mulla on vasta tollain pieni. Mutta kun menee Bedrockiin ja tekee tollasen, niin kyllä löydät timanttia. 100% varmasti. Mutta kattokaa, nyt mulla on Bedrockissa ja mä löysin ne timantit siis. Luottakaa. Tästä. Tässä on historiallinen hetki tapahtunut. Timanttia. Mutta otetaanpas nyt tähän hakkailee. Eikä täällä on rävelli. Mä tosiaan innolla rävelli. Oisko rävelli? Kattokaa paljon täällä on. Tota ei tuu. No joo, tää on tällainen pitkä kaivos. Hakataan nyt tällä timanttihakkua vähän. Eli tässä on lumouksena silk touch. Eli se on kaiken peruskivenä. Ja
Mä kuvasin yhden videon, mutta mä huomasin, että tässä kamerassa ei ollutkaan akkua. Kun tää sammuu sitäkin, kun se tarkoittaa aina sitä, että tässä kamerassa ei tässä ole akkua. Niin niin silloin mä löysin ne timantit, kun mä kuvasin, mutta huomasin, että akku oli loppunut, niin pystyin sitten kuvaan. Pahoittelut josta väärinkirjoituksesta ekais jaksoissa. Ja tää on nyt vähän tällaista. Ei oikein. Siis se mun tätä toi voima oikeastaan tällaistakin. Mutta nyt mä en voi jatkaa enää tässä kohdissa. Meidän laavan läheltä löytyy aina timanttia. Sen verran mäkin oon jo oppinut mun Minecraft YouTube-uran aikana ja muutenkin. Mulla on ihan hirveästi ollut eri. Kattokaa, kun saadaan näitä blokkeja. Kattoko ennen saanut redstone tällaisia blokkitimanttia. Kattokaa mitä mä sanoin. Huhuu. Ei hakata todellakaan vielä. Meidän pitää suojata eka se timantit. Hui. Ei hakata totakaan. Nyt suojataan nää timantit oikein maan perusteellisesti. Nyt mä löysin timantit ja nyt löytyi. Paljonko tätä löytyy? Varmistetaan ettei tuolla 4 timanttia. 4 timanttia. Vau. Siis viimeksi me tosiaan otettiin 6 tästä, mutta 4 timanttia. Saa vähän aivot miettimään. Kattokaa, ei nyt me saadaan näitä redstone tällaisia blokkeja. Oltais saatu timanttiblokkeja, mutta tollasia, mutta ei viittiin ottaa. No niin. Kyllä mun tässä sitten saatana vielä. Sehän tällaisia käytäviä tänne. Niistäkin voi yleensä löytää kaikkea arvosta. Näistä. Oikeesti vähän järkyttävää. Mä viimeksi eilen löysin just tässä ne 6 timanttia. Sitä on noin. Ja kattokaa nyt, tää on oikeesti ihan sairaan hyvä timanttihakkuu, kun tällä saa kaikki nää blokkeina nää redstonet ja timantit. Eikä. Mulla ei oo soistu. Se nakkaus. Katsotaan onko näillä settillä sopi. Ei tuo. Ja mä luulisin, että te näkisitte, koska tämä on täysiltä skamma. Ei teidän ihan pakko nähdä. Mutta mennäänkö ylöspäin? Nyt. Ihan juuri. Saadaan vähän redstone-blokkeja. Ja kultaakin tietenkin. Kultahan tässä on sitä tärkeetä ja timantteja. Mun yksi kaveri sanoi sen YouTube-videossa, että aina kun on lapitselatsulin lähellä, niin on timanttiikin lähellä, että ei tiedä, onko se totta vai ei. Mutta mä sanoin, että laavan lähellä on aina timanttia.
Ja eilenkin mä löysin ne timantit. Ne oli suurin piirtein tuon laavan kohdalla. Mutta niin. Laavan läheltä voi pakko löytää näitä timanttia. Mä oon elämäni aikana suurin piirtein kaikki melkein löytänyt laavan läheltä. Ja mä oon löytänyt niitä joku 40, että kokemusta on ennenkin timantista. En ole se kertalainen timantin löytäjä. Tai no yli 50 mä siis on leikkiänsä löytänyt, mä oon lenneet aseita ihan hirveästi. Ja et sä nyt teipolia monissakin maailmassa. Aina kun mä saan timanttihakuja, 2 timanttia, niin yleensä mä teen 7 teipolia joskus. Mä kyllä oon tehnyt myös ihan vaan perus. Näitähän ei pitäisi. Se on muuten tuolla hakkaan, kun meillä on tää timanttia. Isä, älä tuu tänne, kun mä kuvaan. En mä voi käydä. Ja. Hei vaan! Isi jää aina tänne kattoo juuri kun mä kuvaan. Se mua asuttaa. Näyttekö? En tiedä mikä tuli. Tässä. Katsetaanpas vielä tästä. Ei kauan. Sulla on kuvattu 12 minuuttia. Pitää olla vähän valppaana. Mut tän jakson nimi on Kaivuuta ja noniin. Ja timanttia. Juu, mä jään tänne kaivaukseen hakkailemaan teidänkin jälkeen tämän kuvauksen. Mä en tekee vielä mitään tästä, koska tänään tulee toinen jakso siitä syystä, koska kello on nostaa vähän vaille 9. Mä heräsin juuri 15 minuuttia sitten, koska mä ollaan kuvattu 12 minuuttia. Eli senkin mä lasken tähän mukaan. Tähän 15 minuuttia. Täällä on tästä tällainen hauska jekku ja ohitetaan tuo kohta. Dirttikohta. Eli juu. Mä en tykkää kyllä yhtään dirtistä. Sitä saa maan päältä jos tarttee. Mä en sitä tarttee. Mulla on parempaa kavaa. Mikä reikä täällä oli? En tiedä yhtään. Mä tultiin näkemään tänne. Sitten mä ymmärrän. No eli jakso alkaa ole loppu käsillä. Loppu alkaa ole käsillä. Eli siis muistakaa tilata, tykätä ja kommentoida. Kaikki ne on sallittua mulle. Ja niin. Ja jotenkin. Ja tehkää, aloittakaa itsekin jos kiinnostaa, niin tekee YouTube-videoita. Et unelmat täytyy toteuttaa. Mäkin unelmoin tästä jo kauan ja nyt mä toteutin tästä. Kaikki unelmat toteutuu, kun vaan yrittää.
Noin, eli tää on tässä, niin moro!